Kauppiakoski-tehtaan kenttä ja näitä pääsette mukaan melkoisten teknisten ongelmien jälkeen SM-jalkapallon loppusarjan kärkikamppailuun. Tampereen Ilves Valkeakosken hakaa juuri sellaisella hetkellä, jolloin Ilves siirtyy ottelussa 1-0 johtoon, kun ensimmäistä pelijaksoa on pelattu runsaat 9 minuuttia. Ilveksen Arto Uimonen viimeistelee Michael Belfieldin syötöstä tuon Ilveksen johtomaalin. Erittäin hieno syöttö Belfieldiltä tuolta vasemmasta kulmasta. Niin, oikein miellyttävää sunnuntai-iltaa vain ja tervetuloa tämän kärkikamppailun pariin. Loppusarjassahan on meneillään neljäs ottelukierros. Sen aloittivat eilen Koparit 6-9 Kuopiossa. Tuo ottelu päättyi Kopareitten voittoon 4-1 ja näin viime vuoden mestari 6-9 on käytännössä katsoen, voipa sanoa varmasti, ulkona tämän vuoden mestaruustaistelusta, mitä ilmeisimmin ulkona myös mitalitaisteluista. Mennäänpä sitten joukkueiden kokoonpanoihin ja otetaan vierasjoukkue, eli sarjaa johtava Ilves ensin. Ilveksen maalissa pelaa Seppo Sairanen numerolla 1. Joukkueen kapteeni Seppo Räsänen 17 pelaa liberona, puolustuslinja oikealta 6, Esa Kuusisto 21, Jukka Pirinen 13, Jari Lemivaara. Keskikenttä oikealta 5, Raimo Kuuluvainen 10, Dean Thomas 14, Ari Ojala. Ja sitten Ilves panostaa hyökkäykseen tässä kamppailussa kolmen kärjellä. Oikealta Arto Uimonen 16, keskellä 15 Michael Belfield ja 9 Ari Ojala vasemmalla. Ja siinähän tuo Ilveksen peliasetelma nimin ja numeroin on silmien edessä. Ja sitten kotijoukkueen Valkeakosken Hakan kokoonpano. Hakalla maalissa tuttu Olli Huttunen. Ja siinä Ilveksellä vapaapotku, jota Uimonen antamassa, antaa sen keskikentälle. Hakalla liberona 18 Timo Lehtinen, puolustuslinja oikealta 2 Teuvo Vileen, 10 Risto Salonen, 5 Esko Ranta, joukkueen kapteeni. Keskikenttä 8 Heikki Huoviala, 16 Andre Kolar, 7 Pekka Heikkilä. Ja sitten tavallaan piilokärkenä pelaa Hakalla 11 Mark Giadulevic ja varsinaiset kärkipelaajat 4 Reijo Vuorinen, 15 Jarmo Kujanpää. Ottelun ensimmäiset minuutit olivat melkoisen tasaisia. Hakan paras tilanne oli Mark Giadulevicin vapaapotku, jonka hän veti muutaman 10 senttiä ohi Ilveksen maalin. Ja sitten Ilveksellä oikeastaan on ollut vain tuo yksi vaarallinen tilanne, joka johti hetki sitten maaliin. Dean Thomas siellä pyörittää, ei kuitenkaan onnistu puijaamaan Hakan Vileniä, Ilveksen rajaheitto. Vuorinen nappaa Ilvekseltä pallon, mutta jatkossa häntä rikotaan, näin Hakan vapaa potku. Tämän ottelun erotuomarina Osmo Orakangas Kuopiosta, joka pelaa tavallaan juhlaotteluaan, eli 80. kertaa hän tuomitsee mestaruussarja kamppailua. Erotuomareista todettakoon sen verran, että Suomessahan on vain 11 erotuomaria, jotka ovat yltäneet yli 100 mestaruussarjaottelun tuomitsemisen. Kärjessä 200 ottelullaan Martti Hirviniemi. Rajamiehet ottelussa ovat Heikki Abhonen ja Martti Lehtinen. Seppo Sairanen, 31-vuotias Ilveksen maalivahti, avaa vasemman kautta. Lemivaara nousee rauhallisesti, etsii sitten Belfieldiä, pallo yli sivurajan ja rajaheitto Hakalle. Giadulevic ja jälleen Hakan rajaheitto.
Mike Belfield, Ilves kamppaili pallon hyvin itselleen, saa sen takaisin. Ja mainiosti hän vaihtaa puolta, mutta siellä sitten epäonnistuu Ilves hyökkäyksen rakentelussaan. Ilveksen 9, eli Helmin syöttö meni hieman liikaa taakse ja näin tulee Haka. Kolar. Huovialan keskitys. Vuorinen päällään mukana ja sinne se menee loppujen lopuksi tuo pallo. Kolar nähdäkseni ehtii siihen, eipä ehdikään ehkä Kolar, vaan se taitaa olla Kujanpää, joka sittenkin saa viimeisen kosketuksen palloon ja näin numerot ovat 1-1. Tässä saamme tuon tilanteen vielä hidastettuna, sieltä tulee syöttö, ensin siinä Vuorinen ja sitten Kujanpää ja tuo pallo yllättää Sairasen aivan yläriman kautta, verkon perille roikku ja niin numerot täällä tehtaan kentällä ovat 1-1, kun ensimmäistä pelijaksoa on pelattu 16 minuuttia. Nelisen tuhatta henkeä seuraa jännittyneissä tunnelmissa tätä SM-jalkapallon loppusarjan kamppailua. Ilves Haka. Ensimmäistä pelijaksoa pelattu 40 minuuttia ja numerot edelleen 1-1. 9 minuutin kohdallahan Arto Uimonen vei Belfieldin syötöstä Ilveksen 1-0 johtoon. 16 minuutin kohdalla sitten Hakan Jarmo Kujanpää tasoitti Heikki Huovialan syötöstä numerot 1-1. Tuon jälkeen peli on lainehtinut puolelta toiselle melkoisen vauhdikkaana. Erittäin hyviä maalintekotilanteita ei ole kovin paljon ollut, mutta nyt siinä tulee sitten Ilvekselle jälleen erinomainen paikka. Ari Helm ei erehdy ja näin Ilves siirtyy ottelussa 2-1 johtoon. Dean Thomasin erinomainen syöttö vapauttaa Helmin. Tässä näette Dean Thomas ja hän näkee erinomaisesti, kuinka Helm etsii vapaan paikan tuonne rangaistusalueen sisään, eikä Helmillä ole sitten vaikeuksia yllättää Olli Huttusta aivan oikeaan yläkulmaan suuntautuneella vedollaan. Näin vierasjoukkue sarjajohtaja Ilves johtaa kamppailua 2-1, kun 41 minuuttia ensimmäistä pelijaksoa on käyty. Olin tuossa juuri sanomassa, että 1-1 tilanteen jälkeen, eli 16 ensimmäisen peliminuutin jälkeen ottelun laineet ovat käyneet melkoisen vilkkaina puolin ja toisin. Varsinaisia maalitilanteita ei kuitenkaan ole ollut varsinaisesti kuin yksi, ja sekin oli Ilveksellä kulmapotkun jälkitilanteessa. Helmin veto osui pystypuuhun. Belfield kaukaa, mutta osoitteetta Olli Huttunen ja maalipotku. Millään tavoin alakunnassa ei mielestäni Valkeakosken Haka tässä ensimmäisellä jaksolla ole ollut. Joukkue on tehnyt kovasti töitä. Ilves on kuitenkin ollut ehkä juuri sen verran terävämpi, että 2-1 johtonumeroita voidaan pitää ansaittuina. Kulmapotkutilasto kertoo myös Ilveksen edusta. 3 Ilveksellä ja vain 1 Valkeakosken Hakalla. Siinä jälleen oli kentymässä pahaa Ilves-tilanne. Ottelun erotuomari Osmo Orakangas oli kuitenkin valppaana Hakalle rajaheitto. Rajamiehistä Martti Lehtinen näyttää tuosta tilanteesta Hakalle rajaheittoa. Joukkueen kapteeni Esko Ranta tulee sitä antamaan. Chad Levits, jonka
kanssa. Pirisellä hieman vaikeuksia sitten Kujanpää, mutta 2-1 vastaan, eikä Kujanpää siinä pääse läpi. Ilves rauhoittaa. Kuuluvainen. Belfiin. Kuuluvainen erittäin hyvin. Ilveksen kolmio pelasi siinä. Belfiin panee sitten pystyyn Uimoselle, jonka Huoviala kuitenkin ottaa varmasti. Salonen. Ja siitä Hakalle vapaa potku. Tasan 1 minuutti oman kelloni mukaan ensimmäistä pelijaksoa jäljellä ja Ilveksellä siis 2-1 johto tässä erittäin merkityksellisessä kamppailussa jalkapallon SM-loppusarjassa. Ilvekselle ensimmäisen pelijakson osalta jo 4. kulmapotku Dean Thomas sitä antamaan. Paikka siinä olikaan Mike Belfieldillä. Ja siitä näimme vielä hidastettuna tuon tilanteen. Näin pallo Belfieldille, joka vetää vasurillaan, mutta Ranta siinä jälleen torjuu ja niin toinen kulmapotku oikealta. Mutta senkin Hakan puolustus selvittää. Ja näin ensimmäinen pelijakso päättyy ja ensimmäisen jakson jälkeen Ilves johtaa maalein 2-1. Näin siirrymme toiselle pelijaksolle, jota on käyty nyt tasan 1 minuutti. Ilveksellä ottelun 5. kulmurinsa tämän toisen pelijakson ensimmäinen ja sitä antamassa Ilveksen Kuuluvainen. Hakamaalissa oli Huttunen kuitenkin tarkkana ja nappaa tuon haltuunsa. Haka on tehnyt tuohon ensimmäisen pelijakson kokoonpanoonsa yhden muutoksen, numero 9. Ei vaan. Yhdeksän Olli Laakso on tullut sisään, pois numero 7, eli Pekka Heikkilä. Ja sitten toinenkin muutos, siellä on 23, Juha Lehtinen on tullut sisään ja 4, Reijo Vuorinen pois. Ja tässä sitten sarjatilanne ennen tämän päivän otteluja. Eilenhän neljänneltä kierrokselta pelattiin 1 ottelu, koparit 6-6 ja se päättyi kopareitten 4-1 voittoon. Ja tuo sarjatilannehan kertoo sen, että tämä ottelu on todella merkityksellinen. Ilves on loppusarjassa voittanut kaikki ottelunsa ja siirtynyt SM-kamppailussa 21 pisteellä johtoon. HJK on toisena 20 pistettä, TPS ja Haka sitten 19 pisteessä kolmannella tilalla. Ja Hakalle tämä ottelu on todella tärkeä, mikäli Ilves säilyttää johtonsa, voittaa tämän ottelun. Ottaa se Hakaan nähden jo 4 pisteen johdon ja näin käytännössä 3 kierrosta ennen loppua melkoisella varmuudella Ilves on jo ainakin mitalijoukkue. Mutta otteluaikaa on vielä jäljellä, toista pelijaksoa, runsaat 40 minuuttia, kaikki on mahdollista. Jadulevits Hakan rajaheitossa. Siinä Hakan
23, joka Juha Lahtinen, joka tuli Reijo Vuorisen tilalle. Reijo Vuorinen tuossa ensimmäisellä pelijaksolla sai pienen kolhun päähänsä ja näin Vakkila joka kuvassa. Hakan valmentaja joutui hänet vaihtamaan. Kolar antaa Hakan kulmapotkua, antaa sen lyhyenä. Jadulevits jatkaa. Uimonen sitten alhaalla ja siirtää pallon keskelle. Jadulevits pallo pysyy kuitenkin hyvin Hakan hallussa. Näin vaihdetaan laitaa. Ranta. Paitsio yleisöä 3-4000 henkeä seuraamassa tätä, voisiko sanoa, kamppailua Hämeen jalkapalloherruudesta. Runkosarjassahan joukkueet kohtasivat kahdesti päätyen molemmilla kerroilla tasatulokseen 1-1, 2-2. Kova railakas veto, jonka Olli Huttunen Hakan maalissa varmasti torjui tuon Dean Thomasin vedon. Vielä, mutta hänen syöttöyrityksensä menee sivurajasta ulos näin. Rajaheitto Ilvekselle. Ja nyt sitten vuorostaan Hakalla rajaheitto Esko Ranta. Siinä etsittiin kujan päätä, mutta syöttö meni pitkäksi. Sairasella Ilveksen maalissa ei ollut vaikeuksia ja jälleen pitkä anto suoraan Timo Lehtisen Hakan liberon päähän. Mainio taaksepäin syöttö päällä siinä. Ilveksen jälmiltä ei kuitenkaan tuoda tulosta. Ilves tulee uudelleen. Uimonen. Thomas. Ai ai, hänet otetaan pahoin tuossa tilanteessa. Ottajana Kolar. Ja siitä tulee ilman muuta keltainen kortti eli varoitus. Uimonen. Thomas, ja siinä näette, kuinka Kolar vetää suoraan jalkoihin. Siinä Dean Thomas hieman hermostuikin, ei kuitenkaan onneksi kostanut näin ottelun erotuomarilla. Osmo Rakankaalla oli vain yksi tehtävä, kortti ylös Kolarille. Melkoisen kaukaa siinä yritettiin suoraa vetoa. Ilves saa kuitenkin ottelussa 7. toisen pelijakson toisen kulmapotkunsa, joka antamaan Dean Thomas. Ilveksen valmentaja Jussi Ristimäki siinä tällä hetkellä varmasti erittäin tyytyväisenä tilanteeseen. Ilves mutta hieman pitkäksi menee tuo Dean Thomasin kulma. Maalipotku Hakalle. Tässä toisella jaksolla Haka on myös hieman muuttanut taktisia kuvioitaan. Piilokärkimaat Jadulevits oikealta on siirtynyt nyt keskikentän rakentajaksi. Siinä Maakilla jälleen pallo. Jadulevits löytää hyvin
Huoviala, joka etenee voimakkaasti ja syöttääkin hyvin tuonne vasempaan laitaan. Siellä sitten Jukka Lahtinen. Ja erittäin tiukka paha tilanne. Siinä etsittiin Hakan Olli Laaksoa. Uutta kentälle tullutta pelaajaa, numero 9, joka siinä keskellä selkä kameraan päin. Hakan kulmapotku antamassa 16 kolan. Teuvo Vileen pääsee siinä vastapalloon tuikkaamaan, mutta joutuu hieman pudottamaan. Näin pallo menee reilusti yli. Ja heti perään Vileen syyristyy pienen vilppiin. Kaataa Ilveksen Helmin ja siitä vapaa potku Ilvekselle. Jari Lemivaara antaa. Rakentaa hyökkäyksiä melkoisesti tuolta vasemman kautta. Sitten Salonen epäonnistuu. Ja näin tulee Ilves. Jelmiä siinä etsittiin, mutta Vikkelä Kinttuinen ranta väliin. Rajaheitto Ilvekselle. Katkeaa Risto Saloseen. Näin pääsee Haka rakentelemaan omaa hyökkäystään Jaru Levits, mutta ei ehdi palloon. Belfield vasemmalla. Keskitys, se menee suoraan Timo Lehtisen kautta ulos päätyrajasta. Näin Ilvekselle jälleen kulmapotku, joka on joukkueelle jo 8 tässä ottelussa ja 3. toisella pelijaksolla. Se kertoo myös siitä, että Ilves on aloittanut erittäin väkevästi. Rajaheitto. Rajaheitto antamaan Ilveksen 10 Dean Thomas, joka jälleen heittää melkoisen pitkän ja sen Salonen kääntää yli päätyrajan. Ilvekselle toisen pelijakson 4. kulmapotku, kun toista pelijaksoa on käyty 12,5 minuuttia. Heimo Kuuluvainen asettelee palloa. Ja jälleen kulma. Nyt vain tuolta oikealta puolelta. Nyt antamaan Dean Thomas. Kuuluvainen sitten Kielmö. Ja sieltä pääsi Thomas vetämään, mutta reippaasti ohi maali. Kolar, jonka pitkä. Jadu Levits perään. Mainio syöttö siinä keskustaan, mutta aivan ei saanut Olli Laakso otetta tuohon palloon ja näin tilanne kuivui kasaan.
Akan rajaheitto. Paitsi. Seppo Sairanen, 31-vuotias, 7. kauttaan pelaava maalivahti. Kielm tuolla rangaistusalueen sisällä juonimassa. Ja näin sitten Haka ja jälleen pitkä ja perään. Ja hyvin siinä hoitaa Ilveksen 13 Jari Lemivaara tuon tilanteen. Ojala antaa Belfieldille, joka nyt on vasemmassa laidassa. Belfield kuitenkin epäonnistuu harhautusyrityksessään ja niin jälleen Hakan vuoro. Kolar. Mutta hänkin antaa itselleen liian pitkän eteen. Pallo pysyy kuitenkin Hakan hallussa. Vileen vasemmassa laidassa täysin vapaana hänen keskityksensä. Ja siinä todella paha tilanne. Seppo Räsänen, Ilveksen libero, joukkueen kapteeni kuitenkin pelastaa tuon tilanteen vetämällä pallon yli pääturajan Hakan kulmapotku. Eikä olekaan kulmapotku, siitä tulee rajaheitto, jota Huoviala antaa. Jarmo Kujanpään päästä pallo yli sivurajan, Ilveksen rajaheitto. Seitsemäntoista minuuttia tasan on nyt käyty tätä ottelun toista pelijaksoa. Ilves johtaa edelleen numeroin 2-1 Uimonen, mutta ei onnistu ohitusyrityksessään. Sitten kuitenkin Kuuluvainen, hänen vetonsa kirkkaasti ohi Olli Huttusen vartioiman Hakan maali. Olli Huttunen on 23-vuotias, 6. sarjakauttaan pelaava maalivahti, joka Kajaanista on tullut ja jo useamman vuoden edustanut Valkeakosken Hakaa siinä. Huttunen joutui hieman kiusalliseen tilanteeseen. Hänen oli pakko panna pallo Ari Jelmin ahdistelemana yli sivurajan. Ilveksellä rajaheitto, sitä antamassa Dean Thomas. Ja kuvassa Jukka Vakkila siinä aivan oikeassa reunassa hetki sitten. Hakan valmentaja silmä tarkkana seuraamassa pelitilanteiden kehittymistä, ehkä hieman huolestuneena Vakkila tällä hetkellä on. Onhan Ilves sarjajohtaja myös maalin johdossa tässä kamppailussa. Siinä Huttunen tarkkana. Kujanpää pääsee vetämään ja ai ai, siinä oli Seppo Sairanen todella vaikeuksissa. Yeah.
ja siellä Ilveksen maalivahti Seppo Sairasta hieman puoletaan ilmeisesti tuossa nopeassa tilanteessa. Pieni suonenveto, kouristuskohtaus jalkaa ja näin on sitten Sairanenkin jälleen valmis jatkamaan kamppailua tuosta äskeisestä tilanteesta. Paitsi on johdosta Ilveksen vapaapotku ja Ilves on myös suorittamassa vaihtoa. 11 Jari Niinimäki on valmistautumassa keskirajan tuntumassa kentälle tuloon. Bileen katkaisee tuon Ilveksen syötön ja sitten Belfield syyllistyy Vilppiin. Hakalle vapaapotku. Salonen jälleen pitkä ja perään Kujanpää, mutta eipä siinä pääse Kujanpää enempää kuin Olli Laaksokaan palloon kunnolla kiinni. Ja näin Sairanen Ilveksen maalissa selvitti tilanteen helposti. Rajaheitto Ilvekselle ja nyt sitten tulee tuo vaihto. Ilveksen 14, Ari Ojala pois. Ja 11, Jari Niinimäki sisään. Ilmeisesti tuossa tilanteessa Jari Niinimäki tulee Ilveksen kärkipelaajaksi keskelle ja Mike Belfield siirtyy sitten keskikentälle vasempaan laitaan. Melkoisen kovia otteita tällä hetkellä kentällä. Vapaapotku Ilvekselle. Siinä lähikuvassa ottelun erotuomari Osmo Orakangas. Viime vuoden, eli vuoden 82 vuoden erotuomaritittelin saanut, joka nyt siis tuomitsee 80 kertaa mestaruussarjakamppailua. Thomas antaa pitkänä ja siellä on sitten Hakan puolustuksella pieniä vaikeuksia. Pallo yli päätyrajan Ilvekselle. Toisen pelijakson kuudes kulmapotku, jota antamaan Kuuluvainen. Raimo Kuuluvainen on 28-vuotias ohjelmoija. Ai ai, siinä Kolar. Ja hänen syöttönsä menee kuin meneekin päätyrajasta ulos, jälleen kulmapotku Ilvekselle. Ilveksellä on ollut noita kulmapotkuja tässä otteluissa melkoisen paljon, mutta oikeastaan vain kerran ensimmäisellä pelijaksolla kulmapotkun jälkitilanteesta on seurannut todella vaarallinen tilanne. Silloin Ari Jelm veti pystypuuhun. Siinä jälleen Hjelmin vasemman jalan veto. Ja melkoisen kuumina käyvät otteet. Kentälle tullut Ilveksen Jari Niinimäki syyllistyi siinä Vilppiin. Siitä tuo Hakan vapaapotku. Bileen antaa Huttuselle. Ja kuulutus kertoo, että maksaneita katselijoita on tätä ottelua seuraamassa 3980. Ja kaikki he elävät jännityksen täyteisiä hetkiä. 23 minuuttia toista pelijaksoa tällä hetkellä käyty. Ilves vierasjoukkue, sarjajohtaja 2-1 johdossa. Hjelm ja hänen pystypallonsa Uimoselle, mutta tuo pisto on turha, sillä Uimonen hieman siinä hätäili ajautuen paitsioon. Lehtinen. Ja aivan linjaa pitkin tuo Lehtisen syöttö. Huoviala, ehtiikö mukaan? Kyllä ehtii. Päätyrajan tuntumasta Kujanpää. G
Jadulevits, Kolar, jälleen syöttö, mutta hyvin on Sairanen mukana ja nappaa pallon. Hieno hyökkäys Hakalta, mallikas torjunta Sairaselta. Jälleen kovia otteita, Arto Uimonen kaataa siinä Timo Lehtisen Valkeakosken Hakasta. Ja siitä merkintä tuomarin paperiin, eli varoitus Uimoselle. Se oli toinen varoitus tässä ottelussa. Ensimmäisen hän sai Hakan Kolar. Ja nyt siis kummankin joukkueen yhtä pelaajaa on kamppailussa varoitettu jälleen paitsi. Haka tappioasemassa pyrkii nousemaan nyt erittäin voimakkaasti. Panostaa hyökkäykseen. Ilves taas puolustaa erittäin taitavasti käyttäen paitsioansaa hienosti hyväkseen. Kjelm, Belfield, Vilenin jalasta pallo yli sivurajan, Ilveksen rajaheitto. Dean Thomas tulee antamaan tuota rajaheittoa. Ranta Kuuluvainen siellä vastakkain, Ranta on tuossa vikkelämpi, Olli Huttunen. Kolar. Ja siinä on rajamies Martti Lehtinen tarkkana, vapaa potku Hakalle, jonka Kolar antaa melkoisen nopeasti. Rangaistusalueen sisällä tiukkaa taistelua. Pallo pysyy hyvin kentällä. Ja pysyy myös Hakan hallussa. Mutta vain hetken. Kjelm ja paitsiossa tällä kertaa Jari Niinimäki Ilveksestä. Jari Niinimäki, joka pelaa oikea jalka erittäin vahvasti teipattuna. Belfield, joka siinä oli jo hetken kentän pinnassa, taistelee loppuun saakka, ryntää pallon perään, vasemman jalan veto kuitenkin Ilves puolustuksesta yli pääturajan, näin Hakan kulmapotku. Neljäs tällä toisella pelijaksolla, jota antaa André Kolar. Rajaheitto Hakalla. Vielä pitkien heittojen erikoismies on Hakasta nyt asialla. Maalipot. Rajaheitto Dean Thomas. Mitä?
sitten tiukka kilpajuoksu, jossa sen verran Ilveksen Seppo Räsänen sai kosketusta palloon, että Seppo Sairanen pystyi sen sitten ottamaan haltuunsa. Vapaapotku, Salonen ja sitten Kolar, joka kiertää oikealle, mutta ajautuu liian pieneen kulmaan, pyrkii siitä syöttämään, ei onnistu, saa kuitenkin pallon tuonne rangaistusalueen sisään, mutta Hatan pääpeli ei tuossa tilanteessa tuota tulosta. Sairasella helppo työ ottaa pallo syliinsä, avaa vasemman kautta Belfield. Rauhoittain sitten Kjelm, joka epäonnistuu syöttöyrityksessään, pallo suoraan Olli Huttuselle. Mutta pahoin epäonnistuu Huttunenkin, hän vetää oman avauksensa sivurajasta ulos näin. Siinä jatkettiin hetki sitten Ilveksen rajaheitolla. Sitten Vileen ottaa pallon Jelmiltä, mutta voi voi, Jadulevitskin epäonnistuu pahoin. Melkoisen rikkinäistä kamppailu juuri tällä hetkellä. Uimosen vuoro epäonnistua ja niin Hakavuoressa. Koko Hakan joukkue on Ilveksen kenttäpuoliskolla, eli joukkue hyökkää koko miehistönsä voimin. Kujanpää siellä vasemmassa laidassa. Ja hankkii kuin hankkiikin joukkueelle vapaapotkun Esa Kuusiston rikkeen jälkeen. Hyvin puskee Huoviala, mutta tarkkana on myös Seppo Sairanen. Ja siinä vielä uudelleen tuo äskeinen vapaapotkun jälkeinen tilanne. Kolar antoi ja sitten Huoviala puski, mutta Sairanen Ilveksen maalissa oli varma. 32 minuuttia juuri nyt käyty toista pelijaksoa. Ilves johtaa edelleen 2-1. Kolme edellistä kertaa loppusarjassahan Haka on ollut Ilvestä vahvempi, 80, 81 ja 82. Haka on aina onnistunut voittamaan kahdella maalilla, 3-1, 2-0, 3-1 ovat olleet numerot. Nyt sarjajohtaja Ilves on vahvasti pisteissä kiinni ja mikäli Ilves tämän johtonsa nyt loppuun saakka säilyttää Ilves loppusarjassa puhtaan pelin ja pitää ilman muuta johtoasemansa. Kjelm, jonka pitkä heitto Niinimäelle, mutta Niinimäki siinä erotuomari Orakankaan mielestä syyllistyy pieneen vilppiin kaataessaan hakalaispuolustajan ja näin vapaapotku Hakalle. Vileen antaa sen Olli Huttuselle ja avaakohan Huttunen nyt sitten pitkällä? Ei tällä kertaa. Salosen kautta käynnistetään peliä. Vajaat 12 minuuttia on Hakalla siis vielä etsikkoaikaa tässä ottelussa, mikäli se mielii pisteitä saada. Timo Lehtinen peippailee tyylikkäästi, antaa Huovialalle oikeaan laitaan. Huoviala sotkeutuu sitten palloon ja menettää sen, mutta jatkossa hän kaataa Ilveksen Ari Kjelmin ja näin Ilvekselle vapaa potku.
Sairaselle. Ja tässä on jo hieman tuollaista ajanpeluunkin makua, mutta ei vielä kovin paljon, ei niin paljon, että erotuomarin olisi syytä tuohon puuttua. Belfield Villeen vastakkain, ja Villeen on siinä tilanteessa kyllä erittäin vahva. Hakan maalipotti. Juhlaotteluaan, eli 300. mestaruussarjaotteluaan pelaava Ilveksen Jukka Pirinen katsoi siinä viisaammaksi pistää pallon yli sivurajan rajaheitossa Villeen. Mutta hyvin Ilveksen puolustus ottaa Hakan miehet vapaata. Ei juurikaan löydy. Kolarin hyvä yritys. Läpisyöttö ja sitten Tjadulevic. Pallo pomppii ja pomppii. Ei kukaan löydä vetopaikkaa, ja ai ai, siinä oli Hakan tasoitus melkoisen lähellä. Olli Laakso tuikkasi vasemmallaan kierteisen, kovin kierteisen pallon, mutta puolisen metriä se meni tuolta vasemman pystypuun ohi. Näin Vakkila edelleen huolestuneella tuolla vaihtopenkillä seuraamassa kamppailun kulkua. Valmentaja Jukka Vakkila, joka kuten jalkapallon ystävät tietävät, siirtyy Kölnin valmentajakouluun tämän kauden jälkeen. Oikeastaan on sinne jo siirtynyt torstain ja perjantain tuon Irlannin tappottelun jälkeen. Vakkila oli jo Kölnissä, on kuitenkin saanut luvan olla mukana näissä tämän kauden viimeisissä Hakan kamppailuissa. Kolar pistää vasemmalle, mutta jälleen on rajamies tarkkana. Martti Lehtisen lippu nousee ylös, paitsio Ilveksen vapaa potku. Ja niin pääsee Ilves sitten ylivoimahyökkäykseen. Arto Uimoselle loistava syöttö. Uimonen antaa vielä Niinimäelle. Eikä tämä erehdy. Erittäin hieno maali, ja siinä on kyllä varmaankin tämän ottelun ratkaisu. Kentälle tullut Jari Niinimäki viimeistelee hienon esityön jälkeen. Ja näin Ilves siirtyy 3-1 johtoon, kun 37 minuuttia toista pelijaksoa on käyty. Ja siinä tuo Jari Niinimäki, joka ahdistettunakin hallitusti vasemmallaan vetää pallon tyhjään verkkoon. Ilves johtaa 3-1, ja nyt voi kyllä jo melkein sanoa, että Tampereen Ilves tulee tämän kamppailun voittamaan, vaikka otteluaikaa onkin vielä runsaat 7 minuuttia jäljellä, mutta kyllä melkoisin ihmeitä pitää tapahtua, mikäli Haka pystyy kahden maalin tappioasemasta vielä nousemaan. Todella hieno tuo Ilveksen äskeinen 3-1 johtonumerot tuonut täysosuma. Ilveksen Hakan rajaheitto Huoviala. Ja jälleen tulee Ilves vauhdikkaasti oikeassa laidassa. Niinimäki on jälleen mukavasti mukana, mutta tällä kertaa syöttö menee suoraan Esko Rannalle. Näin Olli Huttunen sai huohtaa helpotuksesta. Jukka Pirinen ja sitten Sairanen. Jari Lemivaara. Kuuluvainen ja hyvin kahden hakalaispelaajan ohi.
Ranta on tuossa sitten kuitenkin nopeampi kuin Ari Jelmi ja Ranta nostaa tyylikkäästi Huttuselle, joka avaa pitkällä potkulla Ilveksen puolustusalueelle. Jedulevits. Ja vapaa potku Hakalle. Salonen. Huoviala, joka pääsee melkoisen mukavasti etenemään, mutta sitten siinä Juha Lahtisen syöttöyritys oli jo hieman liian hieno yrityskin, ja näin Ilves jälleen vuorossa ja jälleen ylivoimahyökkäys, koska Ilveksen on pakko Hakan on pakko rakentaa nyt hyökkäyksen varaan. Siellä sitten Tevo Vileniä rikotaan ja tunteet käyvät tällä hetkellä kuumina. Tuosta ei kuitenkaan seuraa sen kummempaa kuin Hakan vapaa potku. Vajaat 5 minuuttia toista pelijaksoa jäljellä, ja Ilves keltapaitainen vihreä housuinen joukkue, joka hyökkää siis kuvaruudussa oikealta vasemmalle, johtaa tätä kamppailua 3-1. Jukka Pirinen katkaisee Hakan syötön, pallo keskikentälle. Ja siinä pääsee sitten kaksikin hakalaista pallon perään, mutta Kujanpään yritys on turha tarkkana tuossa tilanteessa. Seppo Sairanen, Ilveksen maalivahti, ja sitten Niinimäki, kentälle tullut Niinimäki Jelmö, joka yrittää siinä kantapää kikkaa Niinipäälle, ei kuitenkaan onnistu, ja niin on jälleen sitten Hakan vuoro. Salonen, Kolar, Huoviala, mainiosti Juha Lahtinen siinä taktikoi pallon itselleen, ehkäpä parempi sanoa taituroi. Mutta voi voi, hieman liikaa yksinäistä yrittelyä tällä hetkellä on Hakan joukkueella, ja 4-3 vastaan hyökkää sitten Ilves. Kuuluvainen keskittää, Uimonen Päineen välissä, mutta suuntaus suoraan Hakan puolustajille, ja näin jälleen Haka. Kolar, joka etsii Lahtista, syötöllään tuolta vasemmasta laidasta. Sitten Lahtinen vaihtaa keskelle Kujanpäälle, joka vetää eikä kovin huonosti vedäkään, vaikkakin vajaan metrin Ilveksen maalin yli. Ja nyt Ilves jo selvästi varmistelee ottelun voittoaan, 3-1 johtonumerot. Ja sitten Sairaselta pitkä Olli Huttuselle. Jedulevits. Mutta sen verran siinä Jukka Pirinen häntä häiritsi, että hän menetti tuntuman palloon. Ja näin Haka joutuu hakemaan vauhtia alhaalta Vileen. Vaihtaa vasemmalle, mutta Dean Thomas välissä. Vajaat 2 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Ja keskikentän sohellusta uskaltaisin sanoa juuri tällä hetkellä sitten Ilveksellä tuollainen 4-2 tilanne, ja Arto Uimonen menee yksin. Vileen on pahasti jäljessä. Uimonen vetää ja ylärimaan siinä puskee ensin Jelm, mutta jatkossa pallo sitten Hakan maaliin. Ja tuossa tilanteessa maalin tekijänä Raimo Kuuluvainen, numero 5, kun ensin Ari Jelm puski yläripaan. Haka on toisella jaksolla joutunut panostamaan hyökkäykseen. Puolustus on jäänyt avoimeksi, ja Ilves on pystynyt ylivoimahyökkäyksiin, nopeisiin sellaisiin. Siinä ensin
Kielen puskee yläripaan ja sitten tulee Raimo Kuuluvainen, joka lataa koko sydämensä riemusta pallon tuonne Hakan verkkoon. Arto Uimoselta tuossa mielestäni erinomainen oivallus keskikentällä. Ylivoimatilanne 4-2, Uimosella pallo ja hän päätti syöksyä yksin kohti Hakan maalia. Näin ei ollut pelkoa tuosta paitsion joutumisesta, mutta Haka taistelee vielä loppuun asti, vaikkakin toivottomassa 1-4 tappioasemassa. Viimeinen peliminuutti oman kelloni mukaan jo menossa. Vileen ohittaa siellä Lemivaaran vauhdikkaasti, tyylikkäästi ja sitten Huoviala pyrkii ratkaisuun, ei onnistu. Pirinen tuossa tilanteessa hieman nopeampi ja sitten Ilves jälleen vauhdissa, Arto Uimonen ja syöttö nyt aivan vapaana on siellä Jari Niinimäki, mutta syöttöä ei tule. Vapaa potku sitä vastoin tuosta tilanteesta Ilvekselle. Siinä Arto Uimonen ei ilmeisesti nähnyt Niinimäkeä, joka on... Ja nyt Jälmä. Mutta samalla ottelun erotuomari Osmo Orakangas viheltää pelin päättyneeksi ja Tampereen Ilves on voittanut Valkeakosken Hakan jalkapallomestaruussarjan loppusarjan kamppailussa neljännen kierroksen ottelussa 4-1 ja tämä merkitsee sitä, että Ilves säilyttää johtonsa loppusarjassa, nousee 23 pisteeseen. Valkeakosken Hakaa jää edelleen 19 pisteeseen ja ennakkotiedot Helsingistä kertovat, että HJK TPS-kamppailussa HJK johtaa muutama minuutti ennen loppua numeroin 3-1 ja näin mestaruuskamppailu käytäisiin jäljellä olevien kolmen kierroksen aikana.